Terve! Mä oon Keppartali Hopeakenkä ja tää on mun ensimmäinen video YouTubessa. Tässä videossa mä teen mun Instagram-seuraajien toiveen, eli näytän mun kaikki keppihevoset. Niitä on sen verran paljon, että mä en pysty kuvata niitä Instagramiin. Ja koska mulla on vain 4 tallissa ja loput on mulla varastossa. Ensimmäisenä mä esitän keppihevoset, jotka asuu mun tallissa. Ensimmäisenä Sinttu. Sinttu on Shetlandin ponitamma, koko nimeltään Metkun sinnikäs sisupussi. Tää on KHT Metkun tekemä. Sain tän pari vuotta sitten. En pari vuotta sitten, vaan suurin piirtein vuosi sitten. Sitten tulee Jojo. Jojo on Artist Hobby Horsen tekemä. Ja tän koko nimi on Artist Lollipop Pop. Ja kutsumanimi on Jojo. Mä ostin tän tänä vuonna. Ja tää on siis Norjan vuonahevonen. Ja ori. Ruuna. Seuraavaksi on mun tallin maskotti. Silver. Silver on mun kisaratsu. Mä ostin tän SM-kisoista 2022 ja ostin tän tuolta KT Banditolta. Eli tää on koko nimeltään SP Silver Arrow. Ja lempinimi onkin sitten Silver. Silver on mun ihan lemppari mun tallista. Tässä on Tuisku. Se on Norjan vuorohevos ori. Se on mun tallin pieni hevonen tällä hetkellä, mutta mulle tosi tärkeä, sillä tämä on nimetty mun lempiartistin mukaan. CCT Gustav Wind. Tän on tehnyt Connemara-ponit. Mun mielestä. En oo ihan satavarma, mutta kuitenkin. Mä ostin tän nyt 2023 SM-kisoista. Nyt me mennäänkin hevosiin ja poneihin kautta varsoihin, jotka ei oo mun tallialueella. Ensimmäisenä täällä on Diamond. Diamond on joku, en oo päättänyt rotua, enkä mitään muutakaan. Tekijää en tiedä. Seuraavaksi on Dusty, ja tämän koko nimi on Dusty Rose. Ja tekijää en todellakaan tiedä. Tää on ostettu myös Kirppikseltä. Tää maksoi 8 €. Ja täällä on keppi irti, koska mä kunnostan tätäkin. Ja ehkä myyn. Sori, täällä on tosi huono valaistus. Toivottavasti se ei haittaa. Ja näette suurin piirtein miltä mun hevoset näyttää. Tai ponit. Mut voitais aloittaa tästä näin, mikä on täällä. Eli voidaan aloittaa tästä mun uusimmasta tulokkaasta täällä varastossa. Tässä on Kingi. Ja Kingillä oli koko nimi. Ja mä en muista keneltä mä osti. Mutta tää tuli tän varastoon, koska mä en saanut tähän yhtään tuntumaan ja mulla ei ollut aikaa tälle. Ja tää ei edes pysy keppi, niin kuin näkyy. Nyt on lähteä keppi. Ja muuta. Se sellaista. Sitten tässä on Rose. Ja Rose oli Suomen hevostamma. Ja tää oli ihan monen ratsastuskäytössä, että ei oo mikään varsa. Tässä on ihan. Tää on aasi. Ja tää oli ori. Ja tässä on syy, miksi mä en tykkää tästä. Ja en mä tästä muutenkaan tykkää.
Tässä on mun yksi lemppari, mikä oli pienempänä mun ihan ykköslemppari, ennen kuin mä sain Silveri. Toi Jekku. Jekku on siis ori ja Suomen hevosori, joo. Sitten tulee mun pienenä ihan super rakas ja tärkeä hevonen, eli joo. Tässä on Salama. Ihan lemppari. Pienempänä. Ja no, tää ei oo enää, kun mä en tykkää tästä muodosta ja tällä ei oo varusteita. Mun ei oikeastaan ollut millekään hevosella varusteita. Vois joskus tehdä ja mennä kisaamaan jollain vanhalla hevosella. Täällä on jäätynyt hevonen. Tästä ei kuulu mitään. Mutta tää oli taika. Tää on aika uusi. Mutta arvatekijä varmaan, miksi tää on varastus. Vai oliko tää loiste vai hohde? Joku se on. No tää on yksarvinen ja tamma. Tässä on leopardi ja ette varmaan mieti, että mistä tää toi nimi on saanut alkunsa. No, samat syyt kuin kaikilla muillakin. Ei ole varusteita ja mä en tykkää tästä. Tässä on Olka Chew, eli koko nimellä täällä Olka 2. Mulla on semmoinen samanlainen, mutta lyhyempi keppi. Ja sen nimi on Olka. Se on Olka 1. Mutta tässä on Olka. Tää ei pidä ääntä. Ja Olka 1 pitää ääntä. Tää on siis kaupan keppihevonen, mä en tiedä. Mä käytin hakea kerpiileen, niin mä sain taas työ kaupan päällä. Ja tässä on hippu. Täällä on riimu. Tää on mun kaverin äitin tekemä. Ja mitä sitten? Sanotaanko, että miksi tämä on varastus? Se on 3 kertaa isompi. Plus tää keppi on valtava. Tää painaa kun syntiötön päälipyörä. Ai tälle. Sitten tulee Jere tai Jami. Mä en muista tän nimeä. Mutta tää sai nimensä yhdestä ponnista. Jere tai Jami. Ne oli molemmat. Siellä oli 2 tällä näköistä ponia. Se oli Jere ja Jami. Jere ja Jami. Eli 2 haivosta. Tää oli myös ori. Eli tää on varmaan Jere. Koska Jami on tyttö. Tamma siis. Niin varmaan tää. Mä en tiedä mistä tää on. Ja varmaan saman tekijältä. Varmaan mun serkulta on nää saman. Pikkuserkulta. Tässä on ihan. Tää on aasi. Ja tää oli ori. Ja tässä on syy, miksi mä en tykkää tästä. Ja en mä tästä muutenkaan tykkää. Mä en tiedä, kun tää on tehnyt, mutta mä oon kai taas saanut jostain ilmoitteeksi. Se on nyt tuolla taustalla. Tässä on mun yksi lemppari, mikä oli pienempänä mun ihan ykköslemppari, ennen kuin mä sain Silveri. Toi Jekku. Jekku on siis ori ja Suomen hevosori, joo. Mä oon vaihtanut täällä kepin. Tää oli ennen niinku paljon pidempi. Mut joo. Tällainen ori. Tää on varastossa, koska mä en saa tähän tuntumaan, eikä täällä ole varusteita. Ja mä en tiedä paljon toi on maksanut ja mistä mä sen on saanut. Sitten tulee mun pienenä ihan super rakas ja tärkeä hevonen, eli joo. Tässä on Salama. Ihan lemppari. Pienempänä. Ja no, tää ei oo enää, kun mä en tykkää tästä muodosta ja tällä ei oo varusteita. Mun ei oikeastaan ollut millekään hevosella varusteita. Vois joskus tehdä ja mennä kisaamaan jollain vanhalla hevosella.
Täällä on jäätynyt hevonen. Tästä ei kuulu mitään. Mutta tää oli taika. Tää on aika uusi. Mutta arvatekijä varmaan, miksi tää on varastossa. Vai oliko tää loiste vai hohde? Joku se on. No tää on yksarvinen ja vamma. Pitäis pitää ääntä, mutta ei pidä. Koska se on jäätynyt. Tässä on leopardi ja ette varmaan mieti, että mistä toi nimi on saanut alkunsa. No, samat syyt kuin kaikilla muillakin. Ei ole varusteita ja mä en tykkää tästä. Enkä tiedä, mistä tuokin on tullut. Tän mä sain mun kummitädiltä joululahjaksi. Tässä on Olka Chew, eli koko nimellä täällä Olka 2. Mulla on toinen semmoinen samanlainen, mutta lyhyempi keppi. Ja sen nimi on Olka. Se on Olka 1. Mutta tässä on Olka. Tää ei pidä ääntä. Ja Olka 1 pitää ääntä. Tää on siis kaupan keppihevonen, mä en tiedä. Mä käytin hakea kerpiileen, niin mä sain taas vielä kaupan päälle. Sieltä, koska ne tiesi, että mä harrastan keppihevosia. Ja tässä on hippu. Täällä on riimu. Tää on mun kaverin äitin tekemä. Ja mitäs sitten? Sanotaanko, että miksi tämä on varastus? Se on 3 kertaa isompi. Plus tää keppi on valtava. Tää painaa kun syntiötön päälipyörä. Ai tälle. Ja en mä muutenkaan tosta tykkää. On tää muoto siellä ihan ok. Mutta ei tää sit jo hieno. Tää pääkin lähtee varmaan irti. Sitten tulee Jere tai Jami. Mä en muista tän nimeä. Mutta tää sai nimensä yhdestä ponnista. Jere tai Jami. Ne oli molemmat. Siellä oli 2 tällä näköistä ponia. Se oli Jere ja Jami. Jere ja Jami, eli 2 haivosta. Tää oli myös Ori, eli tää on varmaan Jere, koska Jami on tyttö. Tamma siis, niin varmaan tää. Mä en tiedä mistä tää on, ja varmaan samalta tekijältä. Varmaan mun serkulta on nää saman pikkuserkulta. Sitten on vielä tämmöinen. Tässä on musta. Tälle mä oon tehnyt itse tällaiset naruriimun. Miten mä oon osannut? Apua, tää on hieno. Tällainen. Tää oli Mustangi. Ja no, samat syyt kuin kaikilla muillakin. En osannut, en tykännyt tästä. Tää lopetus unohtui kokonaan kuvata. Eli kuvataan se näin viikkoa jälkikäteen. Eli kiitos kun katsoit videon. Ja toivottavasti näemme myös seuraavalla videolla. Moikka!